Tähän meidän vierelle on laitettu tämmönen kori. Ja sinne koriin kaadetaan kaikki nämä arvat. Ne sekoitetaan. Ja arpajaislakihan on sillä, että ne kaikki arvat pitää pystyä nostamaan tuolta, eli mikä tahansa arpa pitää pystyä nostamaan tuolta arvontalaatikosta. Eli sen takia se on tuommoinen vähän laakeen mallinen, että sieltä ylettyy joka kulmaa ottaa. Tarmo Vieno, 203, eli Turkuun meni. No niin, hieno homma, eli voittaja on Tarmo Vieno. Ja näin kävi, että Turkuun meni, mutta onnea voittajalle. Kiitoksia kaikille, jotka osallistuivat tähän arvontaan. Onko siellä Tarmo Vieno puhelimessa? Kuulepas, kun me on tänä päivänä arvottu täällä ihan hetki sitten tämmönen matkailuauto. Ja sinä oot se, joka voitti tämän matkailuauton. Minä onnittelen. Auto on täällä valmiina, siinä on talvirenkaat alla ja sen saa periaatteessa vaikka huomenna käyttöön. Ja se on muuta kuin tuut täältä hakemaan, niin pannaan se sun nimille. Ja niin edespäin, niin sulla kävi aika hyvä mäi. Tämä arpajaisvoiton saaminen alkoi lähestulkoon sattuman mukaan. Täytetty lappu oli useamman päivän puhelinpöydällä. Olimme kauppaan lähdössä ja siinä tuli eteisessä mieleen, että otetaanpa lappu mukaan. Ja käytiin viemässä 1,5 viikkoa ennen arvonta hetkeä, niin vietiin liikkeeseen ja Turun Karavan show ja messu tuli seuraavassa viikonvaihteessa, niin mä kysyin myyjältä, että jos olisi vapaa lippu ja sinne, ne oli loppunut hetken aikaisemmin ja sitten mä vaan näytin arpalippu, että no otetaan tämä tästä jo. Purotin lipun laatikkoon. Se oli vielä semmoinen, että oli vähän märkä ilma, se oli hiukan saanut kosteut siinä ulkon, se lippu, se oli semmoinen kurttunen. Ja vaimo sitten sanoikin, että ei tuommoista ryppystä paperisia kukkaan ota. Mä sitten taas ajattelin itse toistapäin, että sehän erottuu sieltä joukosta selvästi, kun se on vähän rypyssä. Ja no, asia ei se tietysti kokonaan unohtunut, mutta ei se ollut päällimmäisen se ajatus kuitenkaan, kunnes se 18. päivä, vähän yli 3 iltapäivällä puhelin soi. Mä näin sitten jo taulusta, että se osoite on avainkierto. Silloin välähti heti, että se on Pestkaravaan. Ja sen jälkeen sitten rupesikin jo leukata riisemään, kun mä kuulin, että mikä oli asia. Nyt on tässä vaiheessa, kun ollaan auton luovutustilaisuudessa, niin nyt on jo jonkun verran helpompaa tuo puhuminen. Me ollaan aloitettu karavaanitouhut vuonna 1986. Meillä oli kesäloman aika vaunu vuokrattuna. Seuraavan vuonna kävi samalla tavalla, ja sitten 1988 saatiin ostettu oma vaunu, liityttiin SFC-jäseneksi, samoin tein sitten. Ja nyt meillä on 5. vaunu menossa. Edellinen oli semmoinen hatarakapistus, se olisi täyttänyt 21 saman vuoden, kun mä sen vaihdoin pois, eikä siinä ollut mitään ongelmia. Nyt sitten ei tiedä, mitä tapahtuu, kun saadaan tämä auto käyttöön, mutta me ollaan pääasiassa tai ainoastaan Suomessa kierretty
todennäköisesti kaikki alueet, SFC-alueet on kierretty. Tästä se lähtee, autoiluura. Nyt on tässä pari vuoden aikana tullut semmoisia uusia, että ei välttämättä ole ihan ehtinyt kaikkea, mutta aika tarkasti on tullut nämä käyty läpi.